Tänään pelaamme haastetta 100 000 kruunusta ja tavoite on selvä. Meidän on selviydyttävä zombi-maailmanlopusta. Joten ehdottomasti katsokaa. Pelaa loppuun asti. Hei kaverit, olen Renu Fitsi. Ja kuten huomaatte, tästä videosta tulee aika äärimmäinen. Olemme keskellä metsää juuri nyt, ja tasan tunnin kuluttua zombi-apokalypsi puhkeaa. Joten kaverit, luulen, että meillä on tunti aikaa hankkia omat selviytymisvarusteemme. Joka tapauksessa, kaverit, jos pidätte tämänkaltaisista videoista, käykää ehdottomasti pitkästä aikaa klikkaamassa tilauspainiketta. Voitte jopa klikata sen vieressä olevaa kellopainiketta, jotta tämänkaltaisia videoita ei tule lisää. Ja kaverit, tehdään yhdessä 5 sekunnin haaste, jossa teidän kaikkien pitää klikata sitä. 5, 4, 4, 2, 1. Hyvä on, toivottavasti he saivat kiinni. Okei, en aio kaunistella sitä, ja luulen, että luokka on valmis aloittamaan. Tehdään se.